Suomen kuivajäähdytyksen Dry Chill ilmankäsittelykone mahdollistaa ilmanjäähdytyksen energiatehokkaasti rajoitetulla ilmankosteuden määrällä, täysin hygienisesti sorttiotekniikalla. Dry Chillissä tuloilmaa ei ajeta kondensoivien jäähdytyspatterien läpi, vaan kosteus kiinnittyy DST:n hygieniasilikageeliroottoriin. Kosteus siirtyy roottorista ilmaan erillisessä kammiossa yli 80 celsiuksen lämpöisen ilman virratessa DST:n hygieniaroottorin läpi. Kuivattua ilmaa voidaan nyt jäähdyttää ilman kondensoitumista jäähdytyspatterissa. Dry Chillissä tuloilmasta ja kuivauksen jäteilmasta siirretään lämpöenergiaa kuivausprosessiin lämpöpumpputekniikalla, ja tämä tekee kuivausprosessista erittäin energiatehokasta. Energian tarve voi olla jopa 50% pienempi kuin tavanomaisessa sorttiokuivauksessa. Lopputuloksena täysin hygieninen, jäähdytetty ja kuivattu ilma. Dry Chill ilmankäsittelylaitteet toimivat etäyhteydellä täysin automatisoituna, millä voidaan varmistaa ilman halutut lämpö- ja kosteusolosuhteet. Meillä kuivajäähdytyksellä on pitkä kokemuspohja elintarvikkeiden tehokkaaseen jäähdyttämiseen teollisessa valmistuksessa. Kuivajäähdytys on tehnyt menestyksekkäästi ilmankäsittelyinnovaatioita useissa tuotantolaitoksissa ympäri Suomea ja ulkomailla. Lisää kuivia tarinoita osoitteessa kuivajäähdytys.fi.